Kuus luja tuolla pääsee. Isänmaa päästä päähän 6 tuntia tarvittaessa. Älä sinä, neekeri, puhu isänmaasta yhtään. Sinä älä kruununraakki rupee mulle vittuille. Jäät kuitenkin kakkoseksi. Sulla kun tuo järki on kuitenkaan ihan terävimmästä päästä. Ei, Salif, naama kiinni. Ai jaa, oot säkin sitä mieltä, että neekereille on isänmaata? No ihan sama, mutta turpa kiinni nyt. Tai se turpoo kiinni. Hei, oikeasti paat tulee, mä en pelkää. Raukka paska sinäkin. Ihan yhtä turha kuin veljes. Kato, se menee talo yli! Vau! Wow. Tuo on aika voimata. Harri!